Kotimaiset rallit keksivät toinen toistaan erilaisempia kokeiluita kilpailunsa arvon pitämiseksi tai sen nostamiseksi. Tämänkertainen Satakuntaralli kokeili pätkien nuotituksen sallimista 4 viimeisellä erikoiskokeella. Me aloitamme kuvauksen erikoiskoe 2, joka monen muun pätkän lailla pehmeni loppupään autoille kurjaan kuntoon. Kuvaammekin tässä paikassa ainoastaan noin 40 ensimmäistä autoa. Isoja B-ryhmän autoja oli sijoitettu kärkeen ja ensimmäisenä lähti Tomi Palmqvist, joka edellisessä osakilpailussa Itä-rallissa voitti ryhmänsä. Toisena starttasi Pekka Rantakari, joka Itä-rallissa ohitti pois jääneen Kari Sulperin yhteispisteissä. B-ryhmän kolmonen tällä hetkellä Kari Sulperi oli kolmas starttaaja. Sitten olivatkin vuorossa muiden ryhmien SM-pistemiehet ja kärjessä tulee numerolla 4 Mikael Sundström. Seuraavana piti tulla numerolla 5 Timo Heinonen, Tapio Irtovaara, mutta jotain vaikeuksia pojilla on ollut, koska erikoiskokeella 2 tuleekin jo Risto Buri seuraavana, mutta kyllä sieltä vielä Heinosen Timpakin tulee. Samanlaisella kupeekuotrolla kuin Heinosella tulee nyt numerolla 7 Sebastian Lindholm, joka on lähtenyt tähän ralliin ahnaasti hakemaan lyhyestä rallista SM-pisteitä, koska edellinen osakilpailu jäi väliin Englannin kison takia. Ja sieltä tulee sitten jälleen Matskaa ja numerolla 8 Sakari Vierimaa. Lisää ryhmän matsoja. Numerolla 9 tulee Ahti Kinnunen, Martti Kaasinen. Ja numerolla 10 edelleen Mazda, Harri Rämänen, Risto Seppälä. A-ryhmän Audi Quattro numerolla 13, Jari Latvala, Kari Takaneva. Itärallin epäonninen Kyösti Hämäläinen tulee seuraavalle pitkää sladia Sierra Cosportilla tuoden. Suurta maihin nousua N-ryhmässä Suomeen tekevä Lancia ei ole vielä aivan päässyt N-ryhmän kärkisijoille, mutta parhaana tällä hetkellä, eli viidentenä N-ryhmän tilastossa, on Kari Mäkilä, joka tässä numerolla 15 meni. Karihan on toki aloittanut kauden Mazdalla. Numerolla 16 on vuorossa. Ja eipä se olekaan, sieltä tuleekin Timo Heinonen, missä liemies aikaansa viettänyt. Hyvin tuntuu kuitenkin tässä paikassa auto vielä pelaavan. Numerolla 16, Timo Kuivinen, Pekka Kontturi. Ja siinä olisi ollut kyllä semmoinen paikka, jos olisi ollut kaksivetoinen auto, niin kyllä melkein olisi oja sitten tullut vastaan. Mutta nelivetoinen veti itsensä hyvin takaisin. Ja sieltä mahtavassa sladissa numerolla 17, Timo Cielinarin Ranta ensimmäisenä nelosryhmän autolla. Ja samanlaisella autolla tulee Kari Nyyman, Martti Kuvaja. Kakkosryhmän kärkeen kiilasi Itä-rallissa Timo Kangas, kartturinaan Olavi Kaarsson. Erittäin lujaa kakkosryhmästä tulee myös Jorma Rissanen, Erkki Raula. Tällä hetkellä eni tätä rallia toisena kakkosryhmässä. Numero 21, Timo Niinimäki. Ja erittäin rajua yritystä vanhakoppaisella eskortilla. B-ryhmän Opel Ascon alla tulee puolestaan Oiva Mikkelson, Aulis Lindfors. Todella näyttävää katseltavaa tämmöinen nelosryhmäläisten ja kakkosryhmäläisten tulo. Siinä tulee sitten hieman vaisumpi B-ryhmän auto. Numerolla 23 Martti Lukka, Timo Kuparinen. Autohan on ainoastaan 200 manta. Samanlaisella autolla tällä kertaa on joutunut Jari Länsisaari lähtemään vuokra-autolla. Parinaan Hannu Sorvari. Jari Länsisaarihan romutti oman autonsa Itä-rallissa viikkoon, liian lyhyt aika korjata totaalisesti hajonnut auto. Ja sieltä tulee numerolla 25 Antero Lainen, Risto Virtanen ja A-ryhmän Mitsubishi. Ja Suomen rumaäänisin Audi Quattro tulee siinä numerolla 26 Esa Saarenpää ja Arto Laurila. A-ryhmän matsalla puolestaan liikkeellä numero 27 Reif Fagerud, Kenneth Sundfors.
29 on saanut kylkeensä Pertti Jaakkola, Jaakko Keskinen ja autona Subaru 4-Wheel Drive Turbo ja ryhmä N. Todella näyttävää tuloa jälleen nelosryhmän laitteella numero 30, Jouko Puhakka, Kari Nattunen, ja aivan mennään tien laidasta laitaan. Todella nautittavaa, katseltavaa tällainen meneminen. En tiedä, onko kaikista nopeinta kuitenkaan. Numero 31, Martti Kangas, Mauri Tryg. Marttihan tunnetaan siitä, että hän käyttää ojatkin tarkasti hyödyksi, mutta nyt on jotenkin meno hieman vaisuuntunut. Sieltä tulee jälleen Lancia-ryhmässä N, numero 32, ja kuljettajansa Kari Kalliomaa, Kartturin ja Simo Vainio. Ja kovaa kuljettaa Quattroa tällä kertaa myöskin numero 34, Veikko Kortola ja Jarmo Paavola. Näyttävä sivusladia tulee tässä A-ryhmän mantalla, Tero Pentti, Veijo Vainio. Nätisti Quattrolan sisäreunaa leikaten tulevat Ari ja Raimo Könynen. Raimo Kivio ja Kari Konttinen ajavat vanhasta ratautosta, tosi voittaja sellaista tehdyllä Ford Escort RS:llä ja ryhmässä 2. Petru Keittel on liikkeellä numero 41. Ja pitkällä Quattrolla tulee sieltä Matti Rastas. Sampsa Junior kesäkaudeksi vaihtanut peukeuttiinsa isomman eli 1,9 litraisen koneen, mutta aivan sillä ei hätyytellä kuitenkaan turbounoja. Saatika Quattroja. Numero 43 on liikkeellä Erkki Heikkurin, Jarmo Mikkonen. Valitsimme tällä kertaa kamera-autoksemme Aavikon veljesten turbounon. Aloittivat tämän kilpailun todella mahtavasti. Olivat yleiskilpailun kolmansia ensimmäisen erikoiskokeilla, yleiskilpailun neljänsiä toisella erikoiskokeilla. Nyt olemme erikoiskoet kolmella. Äsken tultiin asfalttiosuudelta soraosuudelle. Sitten lähdetään keräämään reilu kilometrin verran vauhtia ja tullaan erittäin paljon puutulle kolmospätkän hyppyrille, johon toiset kaipaisivat huomiomerkkiä ja toiset taas tykkäsivät, että kyllä niistä kepeistä, jotka sen tiesivussa olivat, piti nähdä, että hyppy on tiedossa. Katsokaa itse lasin takaa, miltä näyttää. Pitikö se huomata vai eikö sitä pitänyt huomata? Kuten huomasitte, yleisö oli varsin riittävästi näkyvillä, samoin oli molemmat molemmin puolin hyppyri ja keltaiset kepit, mutta ei sitä kyllä totta vieköön aivan hyppyriksikään nähnyt. Näin olemme matkalla seuraavan kuvauskohteemme, joka oli niin ikään erikoiskokeella 3. Ensimmäiset 2 erikoiskoetta olivat niin röykkyisiä, että kameramme pääsi hieman kääntymään vinksalleen, siksi olemme lyhentäneet näitä auton sisältä kuvauksia aika ratkaisevasti. Tässä on vanha Satakuntarallin ulosajopaikka. Tällä kertaa paikka pelastettiin erittäin selvästi näkyvällä siimalla. Ja seuraavalta töyrältä alkaa kuvauksemme. Ja tämä erittäin tiukka vasen, jossa näkyy sitten paljon yleisöä, on seuraava kuvauskohteemme. Siellä missä on kameramme, siellä yleensä on myöskin yleisöä. Mielenkiintoista seurata veljesten ajoa tässä, kuinka he ovat pitkään ajaneet yhdessä ja yhteistyö käy. Olemme matkalla seuraavaan kuvauspaikkaamme, joka on niin ikään erikoiskokeella 3, aivan sen maali päässä. Thank you.
Ja jälleen on yleisöä näkyvissä ja täällä on myöskin kameramme. Olemme kuvanneet nämä S-mutkat tässä. Tämäkin on vanha ulosajopaikka, tosin silloin ajettiin tämä kohta toisinpäin. Alun perin suunnittelen menevämme tämän nyppylän päälle, mutta sinne tuli viime tipassa siima, joten hieman joudumme muuttamaan suunnitelmaamme. Siima tuli tosin aivan aiheesta ulkomutkassa, oli sen verran pahan näköisiä tukkeja. Ja näin aavikon veljekset tulevat sitten tämän erikoiskokeen maaliin. Täällä erikoiskokeella sijoittautuivat 13. Sitten takaisin kuuluisalle hyppyrille. Katsokaamme hidastuksista, kuinka Tommi Palkvist hyppää. Näin Audi irtoaa noin 15 metriä metrin korkealla, sitten räsähtäen maahan. Pojat putoavat lähes pohjan läpitse ja takaisin hieman pompataan ilmaa ja sitten lähdetään jälleen jatkamaan matkaa. Tämä on todella rasittava hyppy niin autolle kuin miehillekin. Jos se on selkävaivainen, niin ei kannata tällaisia hyppyjä paljon ottaa. Vuorossa on Pekka Rantakarin tyylinäyte. Ja näin lähtee Audi lentoon ja tulee pahasti etukulmalleen alas. On siinä auto tosi kovilla, mutta on nämä B-ryhmän auto tehtykin tämmöistä hyppäämistäkin varten. Sitten tulee A-ryhmäläisen Sebastian Lindholm vielä korkeammalle, jälleen vähän kulmalleen alas, mutta ihmeen kaupalla Sebastian pääsi ja ilmojen halki tullaan vanhakoppaisella eskortilla. Tästä hidastuksesta näette, miksi kuvaajamme vaihtoi tuolta seuraavalta nyppylältä tähän lähemmäksi kuvaamaan. Nimittäin tässä olisi ollut henki hupaa tavaraa. Eskortti leikkaa juuri siitä, mistä kuvasimme pari ensimmäistä autoa. Tämä hyppyri oli niin raju, että tämä veroitti autokuntia. 29 autoa jäi tälle erikoiskoe kolmoselle. Erikoiskokeelle 1 ja 2 jäi jo suhteellisen paljon autoja, kun sinne jäi 12 autoa, mutta kuvitelkaa 29 autoa joutui keskeyttämään tällä erikoiskokeella 3. Ei tietenkään kaikki tämän hyppyrin takia, mutta osa kuitenkin senkin seurauksena. Ja sitten itse kilpailun jatkoon. Tässä tuli jälleen Tommi Palmqvist ja jatkaa sitten seuraavalle kamerallemme, joka oli kuvattu myöskin aavikkojen auton sisältä. Erittäin tiukka vasuri, mutta yleisö oli näkyvissä sen verran pahasti tuolla ennen mutkaan tuloa, jotta se paljasti suurimman osalla kilpailijoita tämän yllätyksellisen mutkan olemassaolon. Ja sitten kolmas kamerapaikkamme. Tämä on se vanha Satakunnan kaatopaikka, jossa kaatui toissa vuonna junioriosakilpailussa muun muassa Jari Turtia. Sitten on Pekka Rantakarin vuoro. Pekka Rantakari oli tällä erikoiskokeella yleiskilpailun kakkonen. Tommi Palmqvist oli nopein tällä erikoiskokeella. Tomin aika oli 9.32 ja hänen keskituntinopeus on 108.25. Ja Pekka Rantakari toisella sijallaan jäi 2 sekuntia Tomille, eli 9.34 aika ja 107.87 oli nopeus. Kari Sulberg oli tällä kertaa liikkeellä enemmänkin valvojan tehtävistä nykyään tunnetun Erkki Nymanin kanssa. Ja hän sijoittautui tällä erikoiskokeella 3.12. Käyttämänsä aika oli 9.54. Myös Mikko Sundström loikkasi pitkälle. Mutta katsokaa seuraavassa kuvauspaikassamme. Rengas on tyhjä vai onko jotain muuta vielä? Auto vetelee aivan minne sattuu. Virallisesti keskeytyssyyksi on ilmoitettu voimansiirron hajoaminen. Sitten Sebastian Lindholm. Erittäin hyvä aika tällä erikoiskokeella 3. Hän oli 3. yleiskilpailussa ja 9.36 eli 4 sekuntia Tommi Palmqvistille jääneenä. Tosi pitkälle roiskaisi tässä N-ryhmän matsan Saku Vierimaa. Ja Sakuhan löytyy tällä erikoiskokeella 18 sieltä. Hieman iisimmin ottaa tässä numerolla 9 Ahti Kinnunen, joka löytyy tällä erikoiskokeella tosi vasta 44 sieltä. Tässä tulevat kuljettajat olemme esitelleet jo nauhan alussa, joten olemme hetken hiljaa siltä osin ja katsomme tämän erikoiskokeen tuloksia hieman paremmin. Tämähän oli erittäin ratkaiseva erikoiskoe, tämä oli ralliin pisin erikoiskoe ja tänne sortui sitten, kuten sanottu, suurin osa keskeyttäneistä. Olemme mainitteet, että Tommi Palmqvist voitti, Pekka Rantakari oli toinen ja Sebastian Lindholm kolmas tällä erikoiskokeella.
neljäs sija on mainitsematta, ja sen otti täällä Reid Fagerud Mazda 323 4-wheel drivella, ja viides oli Risto Buri, kuudes Jouko Puhakka, seitsemäs Jorma Rissanen, kahdeksas Antero Laine, samalla sekuntiluvulla Mikael Sundström, ja kymmenes Oiva Mikkelson. Timo Heinonen tulee tähän paikkaan jo hieman kone savuten ja ottaa niin rajun loikan, että loikka ottaa jopa hieman selän päälle. Ja Timo Heinonen keskeyttää tämän erikoiskokeen jälkeen. Syyksi ilmoitetaan tosin tekninen vika.
Thank you.
tässä on Henri Linnalla lähtenyt jo etuspoilerit, mutta ne ei lähtee tässä hyppyrissä, vaan näytämme hieman kärkipään kuljettajalle, minkälaisessa pöperössä joutuvat jälkipään kuljettajat tulemaan. Tässä erikoiskokeilta kaksi näytin, missä Henri Linnalta lähti spoilerit. Ja niille, jotka eivät tunnistaneet tätä viimeistä kuvauspaikkaa, me näytämme tässä Jari Turkian tullessa kohtaan, miltä tämä paikka näytti toisinpäin ajettaessa toissa vuonna juniori SM:ssä. Näin rajuuden näköisesti Jari Turkian veti varreissa silloin nurin. Nyt oli uusi koppa ja meno on entistä mahtavampaa. Thank you.
Miksi sä oot tullut Helena tämmöiseen hyppyripaikkaan kattoon tätä rallia? Aika jännä paikka. Kiva katsoa. Mikä tässä tekee jännä? Siinä on se, että joku voi ajaa mettää ja joku... Ei, sinne kaatu saa. Pitää sinne varoittaa. Ei se oikeastaan yllättänyt. Kyllä mä huomasin, että siellä on kauheasti yleisöä, mutta mä ajattelin, että kyllähän ne pätkän lopussa sitten nähdään, että miten pätkä menee. No kuinka noin ne kepit tossa, jotka oli vähän niin kuin ohjaamassa, ettei kukaan lähde sivuun hyppimään, niin eikö nekään sua varoittanut ollenkaan? En mä kerran sivuun, sit kattelee kyllä niitä. Kyllä toi oli vähän oma moukka, kyllä täytyy myöntää itsekin. Toisten kerätessä romujaan pois pitkin pätkiä, me siirrymme kohti taukopaikkaa, joka oli tällä kertaa hieman erikoinen. Se ei ollut parkkermealue, vaan se oli todellinen taukopaikka, jossa sai huoltaa noin tunnin ajan autojaan. Ja huoltamista riitti. Monella riitti pohjapanssari ja pakoputkitöitä. Kellä niitä ei riittänyt, sai tyytyä sitten rengastöihin tai auton mainoksien siivoamiseen ja yleissiivouksen suorittamiseen. Suuri puheenaihe tauolla oli erikoiskokeen 3 hyppyri ja mekin tavoitimme muutaman kilpailijan ja kyselimme repliikkejä. Ja seuraavan osuuden jouduimme valitettavasti sensuroimaan, kun emme huomanneet pyytää haastatteluun lupaa. Katsojat oli näin lyönyt vasaralla. Mennään niin hiljaa. Missä sulla Tero oikein lipsahti? Vitosella. Oliko paha paikka vai oliko vähän niinku oma paikka? No en mä tiedä, aavikko siellä näkyy olevan tai kehuvat samassa paikassa. En mä tiedä, ei se nyt niin valtavan paha. Pitkän suoran jälkeen se niinku lähti sellai loivasti, mutta se teki sen vekin siellä päässä. Näin huonosti kävi tosiaan tämänkertaiselle kamera-autollemme. Mainittakoon, että kamera ei ollut enää kuitenkaan kyydissä. Vetäsit tuossa kolmosella aika huiman loikan, oli semmoinen 2 keppiä vähän niin kuin varoittamassa, tässä on hyppyri, mutta et paljon hellännyt siihen. Tajusitko, että siinä on hyppyri? En tajunnut, ja kyllä mitä mä oon kuullut, niin ei tajunnut kukaan muukaan oikein tajuta, vaan se oli niin ovella paikka kyllä. Oisitko ottanut pois, jos olisit tiennyt, että siitä lähtee? No varmasti, koska nyt oli kyllä lento sellainen, että mä luulin, että matka jää tähän. Aiheutuu mitään vaurioita? Ei aiheutunut. Sitten tauon jälkeisille erikoiskokeille, jotka olivat kaikki nuotitettavia. Tässä kilpailussa oli 10 erikoiskoetta, joista 4 ajettiin tauon jälkeen ja ne kaikki sai perjantai-päivän aikana nuotittaa. Nämä kuvaukset ovat erikoiskokeelta 9, jonka vei nimisen jälleen Tomi Palmqvist ajalla 5.30 ja pätkän pituus oli 8.6 kilometriä. Erittäin sopivan pituinen ja nopeuskin oli erittäin sopiva tällä erikoiskokeella. Rikoskokeen toiseksi nopein oli jälleen Pekka Rantakari ja hän jäi ainoastaan 2 sekuntia Tomi Palmqvistille aivan samoin kuten rikoskokeella 3, jolla oli pituutta sentään 17 kilometriä. Tällä rikoskokeella 3. nopein oli Antero Laine, 4. Jari Latvala samalla ajalla, eli 4. Risto Buri, 6. Esa Saarenpää, 7. Kari Sulperi ja samalle ajalle ylti Kyösti Hämäläinen N-ryhmän Sierrallaan erittäin loistavasti ajettu. Ja samalla sekunnille mahtui vielä PDA-eskortilla Jouko Puhakka. Ja näin ollen 10. jäi Jorma Rissani, joka oli nopein kakkosryhmän autoista. Yeah.
Samalla kun Anne Vuorio jäi siihen ihmettelemään, mikä tuli eskorttiin, kun se sammui, me siirrymme toiseen paikkaan tällä erikoiskokeilla. Ja vaikka tässä tuleekin Pekka Rantakari ensimmäisenä, se ei tarkoita sitä, että Tommy Palmqvist olisi pudonnut leikistä pois. Me vain yksinkertaisesti myöhästyimme. Thank you.
Terve Köpi, mitä tuo salainen voimajuoma oli, mitä äsken hörpit? Ai, sä huomasit sen. Näkeehän se hampaista, mitä se oli. Niin näkeekin. Mitäs onko nyt tällä kertaa paremmat mahdollisuudet päästä perille kuin Itäraali? Siellä kävi vähän heikosti, hyvästä johtoasemasta tuli keskeytys, ilmeisesti pieni tekninen vika. Mikäs tällä kertaa, onko nyt kaikki pelannut hyvin? No jos palataan tuohon Itäralliin, niin sehän oli todella markan vika, kun meni sulake bensapumpusta ja siitä syystähän se pelit seisahtuu ja täällä on sitten lähtenyt ihan samaan malliin kuin Itärallissakin. Ei tässä mitään niin kuin sen kummempaa on asialle tehty autolle, muuta kuin vähän leveämpää takapyörää on käytetty, joka on näköjään tämän auton, tälle autolle on nyt sopiva koko löytynyt. Tähän olemme siirtyneet sitten tämän kilpailun viimeisen erikoiskokeelle ja ensimmäisenä tulee tietysti jälleen Tomi Palmqvist. Tällä erikoiskokeella tosin Tomi oli vasta kolmanneksi nopein. Tämä erikoiskokeen nopein oli tässä tuleva Pekka Rantakari. Hän käytti aikaa tälle 6,9 kilometrin erikoiskokeelle 3 minuuttia 58 sekuntia. Keskituntinopeus tulee 104,37. Tällä erikoiskokeella toiseksi nopein oli Antero Laine, hänen aikansa 4 minuuttia 1 sekunti, eli 3 sekuntia Pekka Rantakaria hitaampi ja nopein A-ryhmäläinen. Kolmanneksi nopein oli Tomi Palmqvist, hänen aikansa 4.02, eli 4 sekuntia Rantakarin perässä. Neljäs oli Jouko Puhakka, 4.03, viides Risto Buri, kuudes Esa Saarenpää, seitsemäs Sebastian Lindholm, kahdeksas Jari Latvala, 9. Kari Sulberi sekä Erkki Heikkurinen ja 11. jäi Matti Rastas. Kiitos. Sitten lopputuloksiin. SM-Satakuntarallin tämänkertainen voittaja ja samalla B-ryhmän voittaja oli Tomi Palmqvist, Arto Juselius. Hänen käyttämänsä aika oli 49 minuuttia 58 sekuntia. Toiseksi tuli hyvän vastuksen antaneena Pekka Rantakari, Ilkka Rauniala. He jäivät ainoastaan 4 sekuntia Tomi Palmqvistille. Eli mahtavan loppukirin ansiosta he lähestulkoon pääsivät samoin, että ehkä Tomi laski, että sekuntikin riittää. Kolmanneksi nopein oli Risto Buri. Samalla A-ryhmän voitto tuli Ristolle. Hän jäi sitten B-ryhmän autoille jo hieman runsaan minuutin, eli minuuttia 1 sekunti. Neljäs ja samalla A-ryhmän toinen oli Antero Laine, Kalevi Pälve. Viides Jouko Puhakka, Arvo Puhakka. Kuudes Jari Latvara, Kari Takaneva. Seitsemäs Jorma Rissanen, Erkki Raula, samalla kakkosryhmän voittajat. Kahdeksas Erkki Heikkurinen, Jarmo Mikkonen. Yhdeksäs Esa Saarenpää, Arto Laurila. Ja kymmenes Matti Rastas, Matti Rekonen. Sitten tulokset luokittain. Ykkösluokan voittaja Ole Ström, Jan Beklund, Fiat Panda 45. Kakkos-, kolmos- ja nelosluokissa ei autoja ollutkaan. Luokassa 5 mentiin sitten ryhmään N ja isoihin autoihin. Voittaja oli Kyösti Hämäläinen, Heikki Ahola, Ford Sierra Cosworth. He eivät aivan mahtuneet 10 joukkoon yleiskilpailussa. Tässä luokassa toiseksi tuli Kari Mäkilä ja kolmanneksi Sakari Vierimaa. Luokan 6 voittaja oli Arto Paajanen, Hannu Kaasalainen ja toiseksi tulivat Juha Simolin, Arto Jusliin. Luokan 7 voittaja oli Timo Mäkelä, Roman Perman, Toyota Corollalla. Toiseksi tuli Olavi Juntunen sekä Mauno Kivelä VW Golf GTI:llä. Luokan 8 voittaja oli Risto Buri, Jyrki Stenroos. Toiseksi tuli Antero Laine, Kalevi Pälve ja kolmanneksi Jari Latvala, Kari Takaneva. Luokan 9 voittaja oli Henri Linna, Tarmo Puhakka. Luokan 10 voittaja Tomi Palmqvist, Arto Juselius. Toinen Pekka Rantakari, Ilkka Rauniala ja kolmas Erkki Heikkurinen, Jarmo Mikkonen, kaikilla pitkät Audi Quattrot. Luokan 11 voittaja Jukka Peri, Mikko Liukka, Lada 1600, toinen Jorma Aaltonen, Pertti Lehtola ja kolmas Hannu Härkälä, Eija Keränen. Luokka 12 voittaja, samalla kakkosryhmän voittaja Jorma Rissanen, Erkki Raula, Oppe Laskoonalla. Toiseksi tuli Timo Niinimäki, Timo Pelberi ja kolmanneksi Timo Kangas, Olavi Kaarsson. Luokan 13 voittaja Jouko Puhakka, Arvo Puhakka ja toisessa tuli Timo Chelin, Ari Ranta.
näin tällä kertaa 1987 SM-Satakunta rallissa. Kalvia. Yksi vetto saa aika hyvin tuosta reunasta. Ruokin veti ihan. Mä en nähtää, että kun tulla alata siihen, niin siinä on. Vähän joukkomaisen, että eri.